Moi, täältä Grand Jump tallilta ja tänään mä esittelen tämän meidän päätammatallin. Ja jos ehdin, niin nämä ruunatkin. Ruuna päätallin tai tällaisen, niin aloitetaan esittely. Mennään ensimmäiseksi tallin sisään. Ja ensimmäiseksi ainakin sanon, että sori, tää laatu on tosi huono, joten yrittäkää kestää. Ensimmäisenä on Chair, ja Chair on aika uusi, ja mun mielestä se on Knapstuppertamma. Nämä ovet avautuu tälleen liukumalla. Ja ainakin Chairin karsinassa on tollainen, että se pysyy paikallaan tolleen hyvin. Tohon noin väliin. Noin. Ja ainakin Cherryllä on tällainen kiva leikkikalu tuolla, jota se voi vähän. Sitten täällä on Freezeless tammaa viva ja sillä on ruoka tossa. Joku on varmaan laittamassa sille ruokaa kohta. Tässä on napin karsina ja nappi on tässä. Nappi on siis Freezeleista, mitä mä puhun, niin Islannin hevostamma. Ja joo, se on kiinni tossa. Joku on harjamassa sitä. Tuolla on Illuusia ja Illuusion paskir kuuluu tamma. Sitten täällä, tällaisessa pienessä kassissa, niin täällä on napin loimi, koska se on allerginen muille hevosille jotenkin karvoille. Se on tällainen allergia, niin se pitää sen loimitua täällä ylhäällä. Nasun. Niin nasu. Sitten tässä on meidän pieni satulahuone. Tässä on 2 satulaa. Ne on siis meidän, jotka on tuolla ulkona, niiden satulat. Sitten on suitset, jotka on näköjään tippuneet tuohon. Sitten tuolla on alhaalla pesuvälineet, loimi ja sitten täällä on yhden Freezeless Orin tällainen päähuppu ja pyyhkeitä. Sitten on kissamme Hilma. Ja tässä pitäisi olla karsina, mutta se on tekeillä se karsina. Tässä on Elisa, se on meidän yksi ratsastajista. Ruokkimassa pientä. Tää on siis uusi heppa meidän tallilla. Ja se on siis, mikä se oli? Joku Trachkerner varsa. Ja sen äiti tai isä jotain, että me ostettiin se tänne tallille, että se ei ole meidän tallin oma kasvatti. Siinä tulee tällainen varsalelu ja Elisa on ruokkimassa sitä porukalla. Tässä on Nasu. Siis tässä on Nasu ja Nasu on Nasun rotua mä en muista, mutta Nasunkin karsina avautuu tälleen vähän eri tavalla. Niillä kaikilla on tällainen ovisalpo täällä. Nasulla on tollainen vähän erikoinen heinäkori. Eli tässä olisi siis meidän tammapäätalli ja nähdään seuraavassa osassa.